Kekkoslandia oli muuttunut aika paljon 80-luvun jälkeen ja teki aika vaikutuksia. Siinä oli muutama juttu, että siis aika montakin juttua. Että ehkä Hollywood oli semmoinen niin kuin sopiva paikka mun tapaiselle jätkälle silloin niin kuin 80-luvun lopulla ja 90-luvulla. Ne mitkä mua kiinnosti, eli niin kuin sex, drugs and rock and roll suoraan sanoen, niin sitä oli paljon. Ja elämäarvot muuttuu, että niin kuin jossain vaiheessa alkoi kelaa eri juttuja ja huomasi, että niin kuin alkoi kaipaa tänne. Ja vaikka oli pirun mukava, hyvä elämä ja niin kuin elintaso kunnossa ja musa soi ja lätkää pelataan ja komea vaimo himassa. Sitten siitä tuli niin kuin avioero myöskin ja niin kuin pari muuta juttua, mitkä niin kuin jotenkin se jätti se ove auki ja sitten mä tapasin yhden elämäni naisen siinä, kenet mä tunsin, niin kuin olin tavannut vuonna 2000 eka kerran suomalaisessa saunassa Manhattanilla, yhden hotellin katolla, Gershwin Hotellin katolla oli suomalainen telttasauna ja siitä lähtien me ollaan oltu frendejä ja sitten, että jos me ollaan joskus vapaa-agentteja samaan aikaan, niin kuka tietää, mitä tapahtuu. Sitten mä oon ollut selvinpäin pitkään, kyseinen tyyppi, joka on selvinpäin, homma loksahti ja sitten lähdin takaisin himaan pariksi kuukaudeksi ja mietin, että olisiko se näin, että pitäisi muuttaa Suomeen. Pelottavin juttu, mitä mä oon ikinä tehnyt elämässä ylivoimaisesti.